Tiedätkö, miten poliisin, oikeushallinnon ammattilaisten, hätäkeskuslaitoksen ja suojelupoliisin virkaehtosopimukset neuvotellaan? Näin se käy. Pieni porukka ei saa valtion työmarkkinalaitokselta parempia palkkoja ja työehtoja nyrkkiä pöytään lyömällä. Siksi Suomen poliisijärjestöjen liitto SPJL neuvottelee niistä neuvottelujärjestö Jukon kautta yhteistyössä kahden muun pääsopijajärjestön JHL:n ja PROn kanssa. Juko edustaa suurta määrää valtion henkilöstöä ja sen jäsenenä neuvotteluasemamme on monin verroin vahvempi. SPJL:n ääni Jukossa on vahva. Puheenjohtajamme on yksi koko valtiosektorin VES-neuvottelijoista ja Jukon valtion neuvottelukunnan puheenjohtaja. Järjestöpäällikkömme on Jukon valtiosektorin lakkopäällikkö. SPJL ajaa jäsentensä etuja monipuolisesti. Asiantuntijamme neuvottelevat tarkentavista virkaehtosopimuksista suoraan työnantajan edustajien kanssa. Voit myös itse nostaa epäkohtia esiin omassa yhdistyksessäsi, joka vie asiaa eteenpäin liitossa. Näitä asioita ei pelkkä työttömyyskassa hoida. SPJL:n jäsenenä voit siis luottaa, että ajamme juuri sinun etujasi vahvan neuvottelujärjestön tukemana.